Hei, olen Mariisa ja tänään lähdetään tekemään naisten farkuista farkkukynähametta. Uudistetaan farkut hamekäyttöön, eli sieltä sitten kynämallinen farkkuhame. Eli siihen farkkukynähameeseen, mitä lähdetään nyt valmistamaan, niin siihen kannattaa lähteä materiaalia etsimään tuolta naisten vaateosastolta. Ja sieltä löytyy ihan oma rekki noille farkuille. Ja sitten näissä farkuissa kannattaa katsoa sitten sitä, että on oikein kokoiset tästä vyötäröstä. Kynähame kun on kyseessä, niin sitä ehkä on kivempi tehdä semmoinen vähän virallisempi, työhön sopiva hame. Ja tässä onkin itse asiassa aika hyvät tämmöiset yksiväriset vihreät. Ja vihreässä on se kiva puoli, että sen sitten on vähän erilainen, se ei ole niin farkkunen ja arkinen. Eli aletaan tekemään tätä farkkukynähametta. Niin ensimmäisenä sovitetaan ja katsotaan, että minkä pituinen siitä hameesta halutaan tehdä. Mä oon jo tässä mitannut tämän käyttäjän pituuden ja merkinnyt sen tänne nuppineulalla. Ja sitten ne vaan käännetään suurin piirtein samanmittaisesti päällekkäin. Siellä pitää jättää sitten kääntövara tonne, että sen saa sitten huoliteltua ton alareunan. Ja sitten leikataan vaan kangassaksilla suoraan. Näin. Kun aletaan purkamaan, niin käännetään toisinpäin nämä housut. Ja puretaan tää sisäsauma. Koko tää mitta ja sitten täältä tänne vetoketjuun saakka edestä. Ja sitten takaa täältä takapuolen korkeimpaan kohtaan. Ja purkamiseen kannattaa käyttää lankasaksia, missä on tämmöiset oikein ohuet ja terävät päät. Tää on huomattavasti nopeampi ja kätevämpi kuin semmoinen perinteinen purkuri. Purkamisen jälkeen sitten voidaan kääntää tää hame ja pukea se joko päälle tai mallinukelle ja sitten nuppineulata kiinni nämä puretut saumat. Neulataan ihan tonne loppuun saakka. Täällä lopussa se menee aika lailla tuohon sentin saumavaraan, millä tää farkku on ollut ommeltu aikaisemmin tuolta sisäsaumasta kiinni muutenkin. Ja sitten takaa myös sama juttu. Eli tää haarakiilan verran jää tänne ulkopuolelle. Ja tän taakse kannattaa jättää halkio, muuten sillä on mahdoton kävellä. Ja sitten kun se on neulattu, niin sitten lähdetään ompelemaan. Eli tässä ompelussa kaikista haastavin kohta on nimenomaan tässä vetoketjun kohdalla. Eli pitää aloittaa se ompelu ihan siitä vetoketjun tyvestä, jotta siihen ei tule sellaista kuprua. Eli sinne etsitään se viimeinen tikki, mikä siellä on, pitää kiinni tai mistä toi vetoketju alkaa, ja sitten sieltä neula alas ja ompelemaan. Noin, ja sitten takapuolessa sama juttu, eli sieltä sitten se viimeinen tikki, missä ne on yhdessä, ja siitä lähdetään. Ja sinne halkion merkkiin asti sitten purutellaan ja edestakais ommel sinne, ja se on siinä. Sitten tähän voi halutessansa ommella sitten nämä halkiot kiinni, huolitella ja sitten joko käsin tai koneella tikata helman siistimmäksi, mutta voi myös jättää raakareuna, jos haluaa vähän semmoisen kasuaalimman lookin. Ja se onkin valmis.